pyörii. Tontti, se on kuule kissan pentu. Kato nyt, kiltti, se ei tee mitään sulle. Moi, mikä sulle kuuluu? No kissa. Sä oot rotti kissaa aikaisemmin nähnyt. Tai oot nähnyt, mutta no me haistellaan ne. Häntä heiluu. Kuva sivusta, nyt ne nuukkii pois. Kissa on se, kiltti kissa. No se on kissu, ei se mitään tee. Ei tee mitään. Kissa, kyllä se muuten pienestä pitää nuo kissat. Toi on niin pieni kissanpentu, että tota, se ei mitään varsinaisesti pysty tekemään, mutta... Kissa on siellä. Rontti, kun me saatais sut pennusta pitää, ne ois pitänyt saada tollanin kaveriksi, niin te nukku sitten vierekkään. Kissa olisi siellä sun mahan alla ja ois niin hyvä olla. Ja lähetään Rontti kuule ulos, jos ahistaa noin paljon. Jäi vähän ajelut kesken, sut pitäis vetää ihan sileeksi. Mä tota... Oikeesti nää on näin saatanan lainoja, koira. Ja taas tuli muuten Vine tuolla Facebookissa, että mä en hoida turkkia. Joo, en hoida. En vittu rupee harjailee. Jos kerran koneella saa taku helvetin paljon helpommin pois. Mm-hmm. En todellakaan rupee föönailee, enkä ala tota... Älä Rontti vedä. Enkä todellakaan ala niinku hieromaa millään systeemeillä, että mun mielestä ne on paljon helpompi ne takut ottaa saatana koneella helvettiin, ja jos ei se nyt jollekin afgaanirunkkarille ole sitten mieleen, että afgaani on tämän näköinen, niin mua nyt ei voisi paljon vähempää sitten kiinnostaa. Vai mitä Rontti? Sä oot Rontti jäänyt nyt vitusti paljosta, paitsi kun sä et ole päässyt näyttelyihin, suhun ei ole sumuteltu niitä kemikaaleja, mitä nämä saatana runkkarit aika paljon teihin sumuttelee sun muuta. Näihin kuviin.